Niin, tervehdys vaan kaikille. Nyt on haettu tuosta ekkosettiä ja tommonen ruudin viemään tosta noin. En tiedä kuinka hyvä se on, mutta semmonen tuli hankittua. Mutta nämä minun piti kuvata tosiaan. Meillä on munaranaattitesti tulossa. Mä nyt unohdin ottaa valon päälle tähän, tässä ei pysty laittaa sitä tästä näin niin kuin laittaa kesken kaiken, mutta kyllä tämä varmaan näkyy. Niin munaranaattitestiä, nämä on nyt varmaan ihan identtisiä nämä kaksi, mitä mä kattelin, niin oliko nämä tukeskoodit. Nämä on muuten identtisiä, näissä on aivan eri. Tää oli, mä en nyt tiedä kumpi on Keiju ja kumpi on Pyrostaarin. Mut tossahan se on sama koodi. 62190SI. Mutta nämä paketit täällä on tämmönen ihme. Nämä on hengenvaarallisia ja tappaa ihmisiä juttuja. Ja täällä on tää perinteinen ohje. Perinteinen ohje täällä. Joo, tuolla, joo. Tuollahan ne on ne samat. Tämä on periaatteessa aivan identtiset, että ihan sama kumpaa kokeillaan, mutta toi taisi olla auki tämä. Eikö oliks? Kumpi oli? Kumman mä olin aukassa? Tämä ei ole aukassa. Joo, eli sanotaan nyt, että tämä on Keijun. Keijulla ei ollut, tai siis kun meillä ei ollut normikeiju, meillä oli honkkari. Ja honkkarissa ei ollut niitä isoja, mitkä nyt oli tullut, ne jotain valtavia isoja. Että tässä on vaan nämä Black Power munaranaati. Nämä on näitä lutteja edelleen, nämä samoja lutteja. Ja sitten Tukulta nämä niiden perinteiset, nämä ekokronit. Ne on eri värisiä, niillä sinänsä mitään merkitystä, koska noissa väreissä on mitään merkitystä. Niin katsotaan vähän eroja. Nähdäänkö me siinä hirveästi eroa? Se voi olla, että toi sytytyskohta vähän huijaa. Ne taitaa kyllä olla identtisiä. Niissä on oikeastaan mitään muuta eroa, että toinen on musta ja toinen on vihreä tässä näin, että ne on varmaan samoja, mutta testataan nyt kuitenkin. Se on. Tai miksi mä nyt sen laitan? Laitetaan tuohon noin. Noin. Laitetaan tuo kiinni. Ja sitten täältä tämmönen Magnum Granu. Tää oli kyllä kallista, oli 2,5 sitä maksaa. 2,5. Niin. Sitten katsotaan vähän eroja. Niin. Laitetaan sille, että se taas tarkentaa. Tarkennappas nyt taas. No niin, nyt se tarkensi. Valo vaan tulee tolle, että se ei pysty tarkentamaan sitä. Damn, sun kanssas. No, en mä tiedä, ei toi nyt silleen enää hirveästi, mutta en mä kyllä tossa hirveästi eroa nää. Joku ehkä, otetaan toi musta, koska ne molemmat on mustia, niin vähän pitempi sytytyslanka. Ja sitten toi on vähän paksumpi, pikkasen paksumpi. Ja näit on, mitäs näit oli? Kuinka paljon näit nyt tulee? Vitun tukku, kun ei merkitse missään mitään.
Tästä voisi muuten valittaa, koska täällä ei oikeasti lue kuinka paljon täällä. Tietysti siinä mainoksessa varmaan lukee, mutta yleensä pitää olla tuoteseloste sen verran hyvä, että näkee, että kuinka paljon näitä on. Siinä ei lue yhtään, mitä siinä on, kuinka paljon tässä nyt on näitä. Mutta täällä lukee isolla 40 kappaletta ja tässä niiden, tässä normaalissa lukee 50 kappaletta. Noin se pitää olla. Sitten Megapöllerissä on 4 kappaletta ja on Perhonen. Onko tässä Suomen ilotulitus? Siellä lukee 10 kappaletta. Jymytykki 3 kappaletta. Se on aivan selkeä. Mutta tässä ei niinku lue missään. Täysin paska. No, mutta testataan nyt näitä sitten näitä 3, että mikä niistä on paras. Mutta mä veikkaan, että paras varmaan on kyllä toi Magnum Grano, mutta hintalaatusuhteeltaan niin se on sitten eri asia. Kuinka paljon se nyt oli se toi laaturaketti tuo? Lisäs Pyrostaari. Pyrostaarin tuossa se oli 2 euroa tuo. 2 euroa tuo ja Tukussahan se oli vissiin kuin 2,5. Siihen se taisi olla 2,5. 2,5. No noi on kyllä euro 50. Siinä on 50 kappaletta, tuossa on 40 kappaletta. Miten mua jotenkin hämättää? Katsokaa nyt. Nyt mä huomasin itse. Tuossa on 40 kappaletta, tuolla on 50 kappaletta. Ja paketti on pikkusen suurempi. Onks ne niin kuin... Niin. Ne on kuitenkin samankokoisia. Niin kuin mä olen tossa huomannut. Tarkennappa nyt perkele. Se on tuo musta, tuo minun varjo, joka tuolla häiritsee varmaan. Ne on suurin piirtein saman kokoisia. En tiedä sitten. No mut testataan niitä sitten.